Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Ihan paskaa. Ja mulla meinaa ollut ihan vitunmoinen kutina koko vitun kehossa niin kuin oikeasti useamman päivän nyt. Ja toinen on, mä mietin, kun mä oon ollut joskus, mulla on tullut oikeasti sen Oota. Ootko sattumoisin käyttänyt myös beta-alaniinia? Koska se... Olen, joo. Jos sä oot käyttänyt sitä, se on vaihtunut brändiä tai sä käyttänyt sitä enemmän, niin siitä voi tulla myös sitä ihokutinaa. Kreatiinista myös, suohan on huono iho. Kreatiinista on monella ihmisellä tullut ripulia, allergista ihottumaa. Sähän on varmasti altis sellaiselle, voisi kuvitella. Mutta älä välttämättä laita sitä teston piikkiin. Toki se voi olla testo myös, mutta liian usein me ajatellaan aina, että mulla on pää kipeä. Se varmasti johtuu siitä vaan kuurilla nyt. Niin, tai sitten sulla on pääkipeä, kun sua vituttaa, tai sulla on auringonpistus, tai sulla on verensokerit alhaalla, tai niskatiumis, tai joku muu vaiva. Eli tosi useasti me syytetään aina sitä testoa tai sitä gearia, tiedätkö? Mutta se voi olla niin moni muukin asia. Mutta jatka vaan, sulla on koko ihos, koko kehos. Mä olin just tulos tuohon beta-alaniiniin, kun tuossa yhdessä pre-workoutissa on sitä, ja kun mulla on tullut siitä jotkut ihoherkkyyttä, mä lähdin tutkimaan sitä kunnolla, ja luin, kuinka monella oli tullut ihan vitullisia niitä kaikki siitä beta-alaniinista, just sitä vitus, sellaista oikea syyhy, sellaista niin kuin kutinaa. Ja sit mä mietin, vittu, kun mä oon lopettanut, tiedätkö, sen, niin, ja mä oon vetänyt nyt tota kreatiiniä, niin sit mä aloin miettiä, että voiko se vittu oikeasti olla tosta kreatiinista, kun mä tiedän, että kreatiini voi olla iho ärsyttää myös. Että pitäisikö mun jättää sekin saatana pois, kun mä oon nyt sen beta-alaniini jättänyt. Ja sitten kreatiini mun varmaan pakko jättää pois, jos sekin aiheuttaa. Koska vittu, tää on ihan järkyttävä. Mutta onko se vaan kutina vai onko se ihan punainen pistelee? Ja punainen ja vittu, sit se on sellaista kutinaa. Tuleeko se ihan iltaisin vaan, että se illalla, varsinkin nukkumaan mennessä, sitä on enemmän ja aamulla saattaa kadota jopa? Se saattaa välillä kadota, mutta se on melkein jatkuvaa. Mua kutittaa tälläkin hetkellä, mutta mä yritän olla raapimatta. Mä raavin sun puolesta. Auttako?
No vittu, kun mä oon tietysti tehnyt meditointi-istuntoa ja kaikkea, tiedät sä yrittää... Voi olla vittu, mä ois varmaan meditoida olla silleen feng shuissa, kun koko ajan silleen... Vittu, vittu, kun kutittaa, tiedät sä... Yeah. Ai, by the way, Amerikassa kun mä asun, niin siellä on semmoinen asia kuin smack and scratch. Eli jos sua pisti hyttynen, niin sun piti aluksi silleen kun... Ja sit vasta. Okay. Ja se mukamassa niin kuin jotenkin se läiskäsy siihen pistokohtaan poisti sit sen, niin kuin sen kutinan paremmin, koska muuten se jää kutinsa, se ravitsee koko ajan lisää, että se smäkkäys jotenkin niin kuin, oli niin kuin osa sitä juttua. Mä en ikinä, mutta me tehtiin, se oli ihan yleinen juttu siellä, missä mä asuin, kaikki smack and scratch, mutta niin kuin, mä en missään muualla ikinä kuullut tai nähnyt asiasta. Helvetti. Mun piti just se, jossain, se oli ilmeisesti se viimeksi, kun mun piti jotain vissiin sanoa siinä podcast-lähetyksessä, kun se oli, niin oli se, että mä haluaisin kuulla enemmän sulta, että sanoit silloin, kun sä oot ollut vaihto-oppilaan. Joo, tosi moni ihminen on puhunut että jengi sanoi, että ei podcasti siitä, mutta mä sanoin, vittu, en mä nyt yksinkään tämän kameralla puhuta, mä tarvitsen jonkun puhua, mutta siis, joo, se oli, mä tiesin nuorella iällä, että mä tuun menemään vaihto-oppilaaksi. Mulla oli semmoinen opettaja, rest in peace, Erkki Helve. Tämä ihminen muutti mun elämän. Se oli mun alakoulun opettajana 3 vuotta. Ja se oli ollut nuorena vaihto-oppilaana. Se kertoi aina tarinoita siitä, kuinka hänen vaihto-oppilasvuosi meni. Ja silloin, kun hän oli vaihdossa, niin silloin oli niin kuin, ei soiteltukaan edes niin paljon kuin puhelut ulkomailla on aika kalliita, tiedätkö, joskus, millä se on ollut siellä 60-luvulla, tiedätkö, 50-luvulla, niin, mitä ikinä se on ollut. Niin, se kertoi mulle aina sen tarinoita, ja mä tiesin joskus 3. luokalla, tiedätkö, että mä menen vaihto-oppilaaksi. Että se oli mulle, mä tiesin, ja Amerikkaa nimenomaan, josta mä vaan niin kuin se, mä haluaisin kokea niitä samoja juttuja, tarinoita, ja mä luulen, että jopa, että se ihminen on osa syynä, että minkä takia musta oli niin villi, kun hänellä oli niin hurjia elämänkokemustarinoita, joita hän kertoi meille luokassa. Että se pisti vaan kirjatkin, noin laittakaa oppilaat noin kirjatkin, että opinnoista mitään, kun mä kertoin vähän settiin. Että sitten vaan kun tunnin ajan kertoi vaan tarinoita sen elämästä, että mä olin aina leuka, mitä vittua, kärpä siitä, että sä. Niin mä varmaan sen opettajan takia myöskin halusin, että mun elämä on hurja. Ja että mä joudun niinku, tai saan kokea niinku, jännittäviä seikkailuja, tarinoita ja ehkä osittain, ja on siis kaiken näköistä kokenutkin, mitä ei voi vaan kertoa julkisesti, mutta niinku, koin myös ehkä aika paljon pahaa. Kaikki päihteet piti kokeilla läpi ja tiedät, että oli niinku syystä kokemuksia, tarinoita. Mä luulen, että se ihminen, se aiheutti mulle tosi paljon hyvää, mutta mä jotenkin ihannoin sitä, niin mä oon miettinyt, että onkohan se ollut yksi syy, minkä takia musta tuli niin villi, koska niihin aikoihin musta alkoi tulee vähän semmoinen pitun pelle, tiedätkö? Mä oon ammattilaspelle, mulle maksetaan rahaa tästä pelleilystä, mutta siis, joo, mä olin 16-17, mä halusin tietenkin mennäkin Floridaan. Mut tungettiin Michiganin, joka on ihan pohjoisessa, vitun kylmä, kunnon talvi. Se oli hurjaa, 16-vuotiaan. Mä kumminkin olin puhunut englantia, ei nyt ihan päivittäin, mutta ahkerasti videopelien kautta, niin kuin ihan Teamspeakissa, niin kuin brittien kanssa, niin kuin nuorella iällä tälleen. Et englannin kieli ei tullut niin kuin uutena, että se oli niin kuin osa mua jo. Ja mutta mä menin sinne, niin vittu, mä en uskaltanut aluksi puhua mitään. Se oli ekat pari päivää, mä olin vaan niin paskatous, että mihin vittu mä oon, tiedätkö, tullut. Tiedätkö, se oli sillä lailla, että se oli hurja vuosi, se muutti mua todella paljon se vuosi. Niin kuin, sä oot yksin siellä, okei, mä asun amerikkalaisen perheen luona, mutta mä katson itteni perään, tiedätkö, ne antoi mulle ruuan ja kodin, missä nukkuu, mutta ei mulla ollut hirveästi mitään sääntöjä, ei ne sillä lailla. Oli mulla se sääntö, että mä asun kristillisessä perheessä, että mun hostissa oli pastori, niin kirkkoon mentiin sunnuntaisin, se ei ollut mikään tunnin seremonia, vaan mentiin 8:00 sinne, ja puoli 2-3 aikaa tultiin himaan sieltä, pitkät seremoniat, Bible schoolit ja sit lounaat ja
tälleen sen jälkeen, että se oli niin kuin päivä, sunnuntai, päivä meni aina kirkossa. Joskus arki-illat myöskin, mutta niitä mä skippasin aika taitavasti, että piti tehdä koulutehtäviä tai jotain. Mutta se oli hurja vuosi. Ja mä muistan, kun mä olin siellä jo niin pitkään, että se oli mun elämä oli siellä, tiedätkö? Ja sit, kun mulla oli aika lähteä takas Suomeen, kaikki kysyivät, no, onko jännä, onko siisti, haluatko lähteä, onko sulla ikävä? Mä olisin niin kuin, että mä en vittu tiedä, että tää on mun koti. Mun perhe on tässä, mun kaveri on tässä, mulla on muija tossa, tiedätkö? Niin kuin, mulla on koko se setuppi siellä jo. Mä olisin niin kuin, että kesä just alkemassa, mä olisin niin kuin, että tää on mun elämä. Taas kun mun pitää lähteä pois, tiedätkö? Et se oli, mä olin ollut niin pitkään siellä kuitenkin. Ja sitten tuli takaisin Suomeen. No Suomen adaptoitu nopeasti. Et Suomeen meni ehkä 2 viikkoa, niin mä olin jo unohtanut Amerikan elämän. Mutta Amerikassa piti olla joku 3 kuukautta ja sitten mä huomasin vaan, että mun ajatukset oli englantia. Tai parin kuukauden jälkeen jo mä olin silleen, mä mietin englanniksi, mä laskin toistoin salilla englanniksi. Mun unet oli englantia. Että se oli hurja mun unien kieli muuttui englanniksi. Ei joo. Niin kuin, et sä puhun yhtään suomea. Kyllä mäkin asun nyt ulkomailla, mutta mä puhun koko ajan suomea mun vaamennettaville, mun tyttöystävälle. Mutta siellä ei, se oli vaan pelkkä englanti ihan koko ajan aamusta ilta ja näin. Mä muistan kyllä ekat päivät, mun särki pää tosi paljon, kun joutui keskittyä niin kuin siihen. Ja se oli niin uutta ja ihmeellistä, mutta siitä oli läppä. Eli mun host-vanhemmat oli jotain 50-vuotiaita jotain, ja niillä oli 28- ja 22-vuotiaat lapset, tytöt. Ja ne oli ollut aina tosi strict säännöt, tiedätkö, kouluun, niin kuin pitää kotiin tuloajat ja näin. Äiti päättää, mitä sä laitat koulun päälle ja näin. Sitten kun ne täytti 18, niistä tuli strippareita, ja se oli heti läpi. Ne vaan... No, nami naamari ja tankoa pyörimään, tiedätkö vähän? Se elämä lähti ihan niin kuin semmoisesta kristillisestä kivasta mallioppilasta, paita pois ja nustetaan kaikki, mikä liikkuu. Mutta se toinen niistä oli, se vanhempi oli lopettanut sen strippaamisen ja sillä oli itse asiassa tullut avioerokin sen miehelle ja se oli just tuli viikko sitä ennen, muutti sen vanhemmille. No perus, mitä me kaikki aikuiset tehdään, menee pari lusikat jakoon, niin mennään äiti tyköön aluksi. Been there, done that. Mutta se muutti kans takaisin vanhemmille, se 28-vuotias, just samoihin aikoihin, kun mä menin sinne niille asumaan. Niin mä sain sit siskoa, että mulla oli vitun cool 12 vuotta vanhempi, tiedätkö, aikuinen sisko. Jonka me tehtiin tosi paljon, me käytiin leffoissa paljon, tiedätkö, jeesailija ja näin ja... kuljette mua kavereille ja tälleen, niin se oli siistiä kanssa silloin, että oli niinku joku siellä, niinku, jonka kanssa viettää sitä aikaa. Oliko se mikään kuuma kissa, että olisiko sitä tehnyt mieli laittaa, oliko sulla kertaakaan? Hei, okei, mieti, Tuomo, 16-vuotias, sulla on niin. Pari vuotta murrosikää, sä panet vittu ihan mitä taas, mikä liikkuu, kunhan sä vaan pääset sen pukille. No en mä tiedä, onko se rima nyt hirveästi muuttunut sen jälkeen, mutta siis niinku, En mä tiedä, käviksiin hirveästi, tietenkin nyt jonkin verran, kyllä sen vittu, vaikka sulla olisi hyvä näköinen opettaja, niin silti sä käyt nuorena niitä ajatuksia läpi, tiedätkö? Kyllä ne ajatukset varmasti läpi käyty siinä iässä, mutta ei siinä mitään sellaista kuitenkaan, niin kuin semmoista mitään, että kyllä mä näin sen enemmän semmoisena ehkä jopa luotettavimpana ihmisenä, jolle mä uskaisin puhua, kun mulla oli paha olla. Mulla oli joku juttu, mikähän mulla oli tapahtunut, mä itkin mun huoneessa siellä, niin kun, mulla oli tapahtunut jotain, ja mä olin ihan rikki siitä, ja silloin se mun housiskokin näki huomasi, että nyt mulla on jotain, se tuli kysymäänkin, onko kaikki hyvin, mä muistan vaan, mä vaan sanoin, ei kaikki on hyvin, mutta mä niin kun olin vetäytynyt omaan huoneeseen, ja mä en muista, mitä mulla oli tapahtunut. Jotain oli tapahtunut ja mä olin ihan rikki siitä. Itse ei ihan mietitty, että mikähän se oli. No, ei varmaan mikään kauhean paha. Mutta se oli kyllä semmoinen tukihenkilö ja me käytiin tosi paljon leffoissa. Varmaan joka viikko käytiin leffoissa ja leffat oli halpoisia ja se oli tosi hieno leffateatteri. Sitten oli, tiiotsä, mä kerron, kun Anna sanoi tuota amerikkalaista läskeä, mä kerron, kuinka läskeä amerikkalaista oli. Tiedätkö, kun oli leffa popcornit, mä tykkään popcornista, mä rakastan popcornia. On leffa popcornit, ja
Ensinnäkin, kun sä tiedät, että jotkut poppareista on silleen vähän kellertäviä ja jotkut vähän valkoisia, niin ja. Nämä Amerikan leffapopparit, nämä oli niin kuin kusenkeltaisia ihan niin kuin, tiedätkö, kauttaalta. Että ne, kun sä yksällänsä mietit, että wow, vittu tässä tätä voimakuu paljon. Sitten sen jälkeen sulla on sen saatanan iso ämpäristä popcornia, jossa, by the way, on ilmainen refill, eli sä voit käydä kesken leffaa täyttää sen uudestaan vaan. No, mä vaan sen aulaan ja täytät sen uudestaan. Sulla on se loputon määrä popcornia, ja sit sä menet semmosen hanan alle, mistä valuu sulaa rasvaa, ja sit sä niinku otat sitä sulaa rasvaa sit hanasta, tiedätkö, ja vedät ne popparit täyteen, sekoittelet ja lisää sitä. Et se on sitä sulaa voita vielä niiden ympäri voi popparien päälle. Ihan tajuttoman hyvä. Siis Jesus fucking Christ. Mä aina, niinku, mulla on jäänyt se, niinku, että jonain päivän mä haluaisin vielä maistaa. Se on kunnon överipopparit, että 1000 kaloripopparit, tiedätkö, niinku. Ihan vitu hyvää, saatana. Siis se, kun sä syöt popparin, niin se on volyymiruoka. Miksi toi oli niinku hyvä, on se, että sä syöt ison määrän, sä tunnet, että sä syön, sä oot saanut suolaa, eikä sä juot jopa vettä. Sä täytyt, mutta sä et täyty. Kun sä et saa sitä kaloritäytettä, tiedätkö, me ollaan isoja ihmisiä, ehkä joku 70-kiloinen täyttyy popparissa, mutta me tarvitaan vittu kaloreita, että se, niin kuin, sä huomaat, että sä vähän niin kuin täytyt, oot vähän niin kuin tyytyväinen niistä popparissa, mutta et sitten kuitenkaan, kun se on, sä pierrasat, niin menee katoon, jos kalori siinä vaiheessa. Mutta sitten kun sä syöt semmoisen rasvapopparin, niin sä täytyyt, kun sulla tuli semmoinen, niin ooo, niin kuin se leffa, silleen, okei, nyt on hyvä istua ja katsoa vaan tätä leffaa, tiedät sä. Kyllä se leffan jälkeen sä oot syönyt popparista, silleen, vielä jäisi vähän niin kuin nälkä, että sä vähän pyörii sen penkille, ja no vittu, löytyykö täältä vielä jostain pussista jotain, mutta niiden popparin jälkeen sä oot silleen, että okei, no, katsotaan nyt tätä leffaa vaan hetken aikaa, tiedät sä. Ja mun piti kysyä äijältä, että miten toi, tota, niin, kun sullakin on varmaan jossain vaiheessa, silloin kun sä oot juhlinen ja tälleen näin, niin ollut päihteet, onko ollut just jotain ylistä ja alakertaa, niin onko mennyt niin kuin jossain juhliassa ja tälleen näin. Eli mun kokemukset noiden suhteen on sillä, että mä aloitin bodaa, niin mä menin ekan kerran, mä join alkoholia täysikäisen, mä olin 20. Eli mä täytin 18 vuotta, niin mä menin salille, en mä mennyt baariin. Mä menin himaan syömään kanariisiin, mä menin katsomaan bodausvideoita. Mä täytin 19, mä olin salilla. Mä olin 20, mä olin salilla. Se vasta, kun mä olin menossa armeijaan, tiedätkö, niin siitä edellisenä iltana tai edellisenä viikonloppuun, mä olin sanonut, fuck it, okei, nyt mä ryppään, tiedätkö. Gainsi toi menossa kohti, tiedätkö. Mä olin niin imeus vaan bodaukseen, en mä halunnut mitään, mikä hidastaa sitä. Mä käytin kaiken joo. Siihen. Mä ajattelin, jos mä teen asioita, joita muut ei ole valmiit tekemään. Mä tuun pääsemään pisteeseen, jossa muut ei ole ollut. Mulla oli tavoitteena, mä asun ulkomailla, mä teen bodauksella ja tällä jutulla eläntoni ja tähän päästiin. Mutta mä en olisi tässä, jos mä en olisi tehnyt näitä valintoja. Mä tein ne valinnat, siksi mä pääsin tähän. Mä täytin 20, mä ryyppäsin silloin armeijassa. Ehkä kävin kerran tai kaksi ryyppäämässä. Mä pääsin armeijasta, game jatkui ja armeijassa vapaatkin meni niin kuin vaan salilla. Ja mä menin kisaamaan. Kisaamiseen astikin mä varmaan ehkä... En mä ryyppä, siksi mä maksimissaan kerran vuoteen. Että en mä oikeesti niinku, en mä juhlinut. Mä olen varmaan, mun juhliminen alkoi ehkä 25, 26, 20, mun kison jälkeen. Mä muistan tarkkaan, minkä ikäinen mä olin, kun mä kävin kisaa. Mut sit oli niinku kisat käyty, ekat kisat, ja mä tiesin, että on se, mitä mä haluan tehdä, mutta mä halusin ottaa vähän rennommin. Ja mulla oli semmonen, että mä haluan, että mulla on niitä hurjia tarinoita, tiedät sä, niinku, juttuja. Ja mä vähän niin kuin sen takia, mä vähän niin kuin halusin kokeilla vähän niin kuin kaikkea kerran, mutta en mitään niin kuin narkkariaineita. Mitä mä tarkoitan suoneessa siitä, että tiedät semmosia jotain bentsöry, vaan se oli niin kuin, että vähän yläkertaa kokeiltu, vähän alakertaa kokeiltu, vähän noita rakkausnappuloita, tiedät sä, essot ja mämmit sun muut tietysti. Niin kuin, mä oon ehkä useita noita vaan kerran kokeillut, koolaa nyt jossain ehkä vähän muutamat enemmän kerran, mutta en niin kuin siis niin kuin puhutaan, että suorimmilla pystyn laskemaan noin kaikki kerrat, mitä on noin tehnyt. Sitten on, mutta sitten kun niitä on tehty, niin sitten se on ollut se, että mennään Berghainiin, tiedätkö, Saksassa tai sitten Saddameissa ollaan oltu. Se reissu meni aika pahasti vituiksi. Niin kuin, ne lähti lapasesta pahasti niin kuin se lyhyt viikonloppu, 3 päivää, mitä mentiin juhlimaan. Niin mulla ei ole ollut ikinä sillä, että kyllä se oli niidenkin jälkeen, että mä mietin, että miten jengi jaksaa tätä. Että se, niin kuin, mä halusin kokea sen. En mä nyt ole mulla hauskaa, kaikkea tapahtuu, mutta tykkäsikö? Kyllä mä olin vähän silloin jo sillä tavalla, että no, onko tämä nyt sitten elämää mukaan, tiedät sä? Vähän semmoinen, että
Niin. Vähän niin sillä että ei mulla ollut ikinä ollut päihteet. Mä halusin, mulla on hirveä kuva halua kokea, tiedätkö, että mulla olisi jotain semmoisia päihdeseikkailutarinoita, mutta sen saa, no sen no, niin kuin, että joo, tässä on ehkä muutama vuosi takaperin, kun mä kokeilin jotain. Meillä oli joku erikoisilta, tiedätkö, näin miten voi, pitäisikö se, en mä tiedä, ehkä mä kerron. Ehkä, kun mä, mulla olisi hauskoja tarinoita kerrottavaa, mutta kun mä just niin kuin yritän sanoa vaan, että no on mun mielestä kumminkin aika perseestä, tiedätkö. Että mä, joo, ja sitten jotkut tarinat on, että ei ehkä vittu kaikkeen niin kuin korville, kun sitten kun jotkut on niin vitun tyhmiä, kun ne ottaa vaikutteita myös sille. Niin, tota mä meinasin, joo. Josta Timokin veti tälleen, niin ehkä mä... Mut kun tota mä meinasin, kun mä sain vaikutteita, mä siitä mun opettajasta, ei se mun opettaja kertonut meille mitään niin. Päihdetarinoita, mutta silloin oli hurjia tarinoita, niin. Mitä sen elämän aikana oli tapahtunut. No fucking shit, se on 60-vuotias, se on, niin kuin, se on kiertänyt maailmaa, tietysti silloin on tapahtunut siinä ajassa asioita. Yeah. Et, niin kuin, en mä halua, että ihmiset ottaisi vaikutteita. Mutta ei mulla ollut ikinä semmoinen niinku se ongelma. Nyt sen jälkeen taas, kun mä taas niinku lopetin ton kisaamisbodaamisen, niin mä en ole ikinä juonut niin paljon alkoholia kuin tänä vuonna. Ja mut mä en ole mä oon muutaman kerran vetänyt kännit, mutta mä oon vetänyt kännit sen takia, että me ollaan riidelty Mellun kanssa. Tiedätkö, mä oon vaan niinku pullo viinaa ykkösellä vittu. Mä tipuin sängystä vaan ja Mellu nukkuu ja tiedätkö, mä vedin pullon viinaa ja sit mä örvelsin hyvä, ihmettelin, mitä vittua toi Timo säätä, kun vähän melu kuuluu. Sit mä tuun makkariin ja mä olin kaatunut sänkyyn ja siinäkin sanoin, että mitä vittua, se niinku vaan niinku pum sänkyyn, tiedätkö. Mut siinä vaiheessa, kun mä tipuin sängystä, niin siinä vaiheessa kysyin, että mitä vittua sä oot ottanut, tiedätkö. Se ei uskonut, että mä sanoin vaan alkoholia, mä sanoin, sitten se oli sellainen, että kukaan ei ole kännissä tollainen, että se on vaan juonut alkoholia. Sitten ei ymmärtä se, mutta se oli pullo alkoholia, tiedätkö, niin kuin saman tien. Mutta sen jälkeen, kun mä lopetin kisaamisen, niin ei kyllä, että alkoholi on mennyt paljon, mutta se on ollut enemmän 1, 2, 3 kaljaa. Ja mulla on tuollakin hetkellä tuolla muutama kaali. Mä join viime viikolla me tehtiin yksi striimi viikko sitten. Mä join siinäkin yhden kaalin. Mä ajattelin, että se on kiva sen hetkeen. Että tuommoisia yksittäisiä kaalioja mulla on mennyt nyt vähän. En mä mene sitten humalaan. Vähän se ehkä keventää oloa. Mutta en mä välttämättä edes tykkää hirveämmin sit mausta. Että se on jotenkin vaan sellaista, niin kuin, että mä en saa sitä mielihyvää välttämättä niin paljon sit treenaamisesta tällä hetkellä, mutta mä haluan sen X määrän tuntea mielihyvää joka päivä tai niinku viikkotasolla, joten sit mä otan sitä mielihyvää jostain tuommoisista yksittäisistä helposta dopamiinipommeista, päihteistä, niinku, tai alkoholi mä luokittelen päihteeksi tässä. Mä luulen, että se voi olla jotain tollaista, tiedätkö, niinku, että niinku, kyllä mä tiedän, me just puhuttiin, kun Tuomo on ehkä tulossa tänne Brasiliaan nyt, niin kyllä mä sanoin, että kyllä me ryypätään joku päivä. Niin kuin, ei sut kysytä. Siis mä sidon sut ja mä päihdyn. Sä tulee päihtynyt tämän reissun aikana. Siis sit ei neuvotella. Sä heräät päihtyneenä. Mä teen sen sulle, kun sä nukut. Se niin kuin, jos sä syöt ruokaa, niin siinä on aina chance, että siinä ruoassa on jotain mukana. Et, niin kuin, ei se tulee tapahtumaan, mutta se on, niin kuin, mutta se on iloinen hetki. Se on laittanut mulle samalla lailla, kun se laittaa omille koirille jotain vitun rauhoittaa. No, laittanut mun ruoan. Tuo mun kerää vähän itseäsi. Sun roikkuu nyt toi kieli, vittu vähän poskelle. Tuoma, pysynyt paikalla, siellä pyöristä pöytä ympäri. Tuoma, koko ajan menossa. Ei, mutta siis, pointti on ehkä se, että mä menen siihen, niin kuin, että Missä tasossa päihteet on tällä hetkellä? Hyvä Timo, sä poltat siinä vittu. Tää on tupakkaa tää tässä. Tupakka. Niin mä päästään tähän. Mut niin kun, kyllä mä oon oppinut nyt vaan 30, mä täytän 31 kahden viikon päästä. Niin kyllä mä oon oppinut sen, että mä oon hyvä ihminen psyykkältä sinne, että mä pystyn tehdä paljon töitä, mä pystyn olla paljon epämukavuusalueessa ja pitkään. Mä pystyn olla sieltä. Mä voin mennä jääaltaaseen, mä voin olla siinä pidempään kuin muut. Mä voin kestää kardiokipua pidempään kuin muut. Mä tiedän, mulla on semmoinen niin kuin klikki päässä.
Mutta mä haluun hakea myös vähän niin kuin jotain hyvää. Elikkä mulla on joku, tiedätkö, joka ilta, siis mun päivä ei ole paketissa ennen kuin mä saan jonkun palkinnon sit päivästä. Se voi olla päivän vika juttu, päivän vika ateria. Jees, mä oon tehnyt kardion, mä oon tehnyt treenin, mä oon tehnyt 12 tuntia töissä, mä oon hoitanut mun eläimet, mä oon siivonut, mä 16 tuntia mennyt. Nyt mä poltan paukut ja se on mun vikan aterian. Nyt mä se on mun vikan aterian ja katon tätä Netflixiä ja tunken jonkun värinädiltä mun perseeseen tai jotain. Tiedätkö, että joku semmonen niin kuin, tiedätkö, se mun on pakko saada. Niin kuin, ja se on pakko olla X määrä mukana sitä. Tai sitä niin kuin hyvää oloa, sitähän se on. Meidän elämä on olotilojen hakemista. Me haetaan kaikilla olotiloilla. Ruoka antaa olotiloja, keskustelut antaa olotiloja, tämän podcastin kuunteleminen antaa sulle olotiloja. Kaikesta saat jonkin sortin olotiloja. Jos joku kysyy, mikä on elämän tarkoitus, no hakee vittu olotiloja. Mutta se pointti ei ole välttämättä se, että sitä haetaan sieltä, mistä aitaan matalin ja maksimaalista määrää. Eli tunketaan vittu heroiniin suoneen, koska se on se helppo tie. Okei, heroini, niistä ei varmasti ole helppoa, mistä sä saat sitä, mitä sä tehdä asioita sen eteen, mutta niin se pointti on, tiedät sä siinä, että... Mutta toi on niinku, tota mä just niinku eilenkin, kun kävin kaupassa, mikä oli jotain narkkareita vastaan, niin mä mietin sitä, että miten sä vittu jaksat olla siinä olotilassa koko aika ja tälleen näin. Ja sit se, että miksi niinku ylipäänsä niinku ihmiset, jotka on kokeillut päihteitä niin kuin alkoholin niin kuin rinnalla, niin kuin muita päihteitä, niin miksi tämä alkoholi ei osaa ottaa enää niin kuin ilman, että on tottunut liikaa siihen päihteeseen. Miksi tämä alkoholi ei voisi ottaa sit vaikka jollain kohtuusmäärällä, että saat vaan hyvän fiiliksen siitä alkoholista ja unohdat ne muut. Et miksi pitää olla aina? Niin. Kolikolla on aina kääntöpuoli, mutta just mä sanoin, mä oon ottanut niitä muutamia yksilöitä sitä alkoholia, ja se on mun mielestä ollut ihan persästä. Miksi mä taas laitan sitä? Mitä mä siitä saan? Vähän se sille, no vähän se sille, tilanteeseen sopiva. Kyllä mä hiffaan sen kuuma kesäpäivä, tai on sit kyseessä kalja tai joku punaviini, ja sä istahdat, ja sun tulee se, niin kuin mä sanoin, sitä hetken hyvän olosta. Mutta, niin kuin, mä... Olen onnellisempi. Mä väitän, että se on kaikilla puolilla psyykkisesti, fyysisesti. Kaikilla tapaa se on terveellisempää, että mä ottaisin sitä olotilaa enemmän siitä, että mä teen hyvän treenin ja on ahkera ja saan sieltä sitä endorfiinia ja saavutuksen tunnetta, kuin se, että mä nappaisin sen kaalian. Kun mä just mennessä sitä, että mä oon tänä vuonna juonut enemmän. Kun mä lopetin kilpakehonrakennuksen, joo, ehkä se on vähän omalta puolelta sieltä terveellisempää, mutta mä oon aloittanut uusia tuollaisia tyhmiä harrastuksia. Miksi mä pitäisi laittaa sieltä se kultainen keskitie vähän niin kuin. No mut loppujen lopuksi kun miettii, niin tuskin sä tuut, tiedätkö, sitä tekemään niin kuin, tiedätkö, koko aika. Tai siis silleen, mullakin oli yhdessä vaiheessa elämässä oli se vaihe, että vittu olin käynyt laivalla ostaa varastoa ihan helvetisti juotavaa. Tästä jo vuosi taaksepäin. Niin olin käynyt ostaa laivalta helvetisti juotavia, mutta tykkäsin keräillä juomia silloin. Ja mä en edes dokailu paljon. Mutta sitten kun, tiedätkö, sitä juotavaa, kun sulla on siellä kaapissa, niin sä katsoit jotain helvetin hyvää vaikka TV-sarjaa, missä niin juo viskiä. Sitten sä muistat, että ai vittu, mulla on itsellänäkin tota helvetin hyvää viskiä tuo. Sitten sä saatat ottaa sen yhden kaksi. No tosta mulla tulee. Toi on siis motivaatio. Joku antaa sulle visuaalisen motivaation, koska mulla tulee toi sama juttu. Niin kuin viimeksi me otin sen kaljan tässä podcastissa, kun mä näin, että jollain oli joku vittu donits tai joku pulla. Mä ajattelin, mäkin haluan tähän jotain kivaa. Mä vaan mietin, mitä mulla on. Mulla on tossa kahden metrin päässä mulla on jääkaappi, mulla on pari kaljaa siinä. Mä nappaan kaljan, tiedätkö? Niin kun, mä sain motivaation sille kaljalle. Mä tiedän tasan tarkkaan tuon viskijutun. Mä join viskejä yhdessä vaiheessa. Mä sain Tjön Halfmanista sen, kun mä katsoin, kun se Charlie Sheen istui siinä suhteessa. Joo, mä katsoin, ei vittu, mä oonkin pakko saada viskejä. Mulla tuli viskivaihe, mutta se loppui aika nopeasti, kun mä sain niin pahoja närästyksiä siitä. Joo, sit saa. Eikä tarvi ihan tilkka, niin se pilaa vatsan pH-arvot. Miksi sä teet tuota? Miksi sä laitat tuota vitun myrkkyä, paskaa? Mä tiedän, että joo, viskit on kivan makuisia ja näin, mutta onhan se nyt sillä, että me niinku laitetaan paskaa kehoomme ja sitten me vielä niinku arvostellaan. Tässä paskassa on tämmönen hitaasti imeytyvä makku, vähän sellainen savunen paska. Ihan kuin tätä paskassa vähän liekitetty, tiedätkö? No sitähän se vittu on.
Joo, tää paska on selvästi vähän, tässä on vähän makempi. Tää, tässä, ehkä tää viinirypälettä vähän mukana tässä paskassa. Annes, kun mä vielä maistan. Joo, selvää paskamaukusta viinirypälettä, kyllä. Niin kuin, sitähän toi on basic, kun syöt alkoholia ja oot joku vittu viiniarvostelija tai joku satana viski. No, paskahan sen oikeesti on. Viiniarvostelijat on niin parhaita, niin kuin vittu ne hölskyttää vielä Sama vittu kuin saatana, yhtä niin kuin vammaiselta sä näytät ja raiskaus oikein se, kun sä maistat sitä viiniä ja sen jälkeen sä syljet sen pois. Et sä jumalauta, kun sä otat multa mällilastin saatana suun, niin sä nielet sen tai sä itket hänelle. Et sä vittu niin kuin loukkaa mua sillä, että sä syljet sen mällin pois. Sama asia sillä vittu paskaviinin tekijälle. Se on vittu vaivalla vuosia vittu purkittanut sitä paskaa, että se paska saa tietynlaisen maun. Ja sit sä mietit, syljet sen paskan pois, sekä kun sä sitä maistanut. Come on, nielase se nyt edes sitten. Vittu, mulla tuli tuossa mieleen, että sama kuin sä ostaisit herinmakuisia vittu maitoja ja vittu haistelisit. Tässä on vähän soijaa. Tää on vähän paskemmas lehmät otettu tää. Ai vittu. Mä just puhuin tänään tosta maidosta, kun kaikki aina painostaa sitä vittu maitotuotteita. Rajuustoa, rahkaa. Kaikkea, niin mä sanoin, että tiedätkö, mulla oli eilen, mä näin oikeasti äijän, oli kaksi lasta, ja mä mietin, kun mä näin sen miehen, katsoin, kun se käveli kuin nainen, mä mietin, että millä vittu sä oot siittänyt noi pennut, että oot sä joltain varastanut spermaa, vai onko sun, oot sä joskus ollut miehinen mies, ja sulla on spermaa jossain pankissa, sä oot sillä noin tehnyt. Sitten kun ne lapset kun kysyi jotain, että okei, minä menen. Sitten mä mietin sillä, mihin vittu tuolla maailma menee. Sitten oikeasti kun mä palasin niin kuin vuosikymmeniin niin kuin taaksepäin, muistan kun tiedät, sä oon lapsenakin nähnyt kuvia tälleen näin, niin oikeasti niin kuin siinä 70-luvun loppupuolella syntyneet, just jotain 80-lukua, 90-lukua, niin vittu oikeesti jätkille kasvo viiksi partaa vittu äänemurros tuli aina vittu 12 vuotta aina vittu hyvätte 9 vuotta tuli moro maan Mikko vittu. Niin ja sit oikeesti mimmit oli törkeen kehittynyt. No mimmit kehittyy edelleen, mut vittu oikeesti joku pikku Jaska satana on 13, niin se vittu näyttää se 8-9 vuotiaalta. Ja sit kun on 18 vuotias, niin se näyttää vittu tuolta 13 vuotiaalta. Että kun on 25-vuotias, niin se näyttää just siltä hikiseen 17-18-vuotiaalta. Ja sit se on silleen, moi, mä kävin just autokoulu. Niin silleen, että mä mietin silleen, että mihin vittu tää oikeesti, että niinku maailma menee. Mä sanoin, että joka kerta kun syntyy poikavauva, niin siihen pitäisi lyödä suoraan siihen poikavauvaan, ellei se faijaa joku entinen niinku oikeasti painonostaja, voimanostaja tai joku kehonrakentaja, jos tietää, että siinä on vittu testosteroni niin vitusti ja hormoneen pumpattu se niin täyteen, että se skidi on perinnyt väkisinkin ne silleen, että se on heti kun se tulee sieltä putkahtaa ulos, silleen, että moi faija. Mut niinku, muuten niinku oikeasti tolleen, milloin sitten semmoinen vittu kinittävä mikkihiiri faija, niin niihin pitäisi oikeasti, kun ne syntyy, niin lyödä vaan se milli testoon, niin se kehittyy sit siitä heti silleen, että mun mietipä Tuomo, mitä se olikaan niiden isä, vaan se oli niiden äiti? Se on. Niin ootako, jos toivosti niiden äiti, niin ootako nää niiden faijan, tiedätkö? Se vasta onkin karvanen iso mies, saatana. Se on se karhu, kun ottaa sut väkisin takaa, eikä kysy. Tai kelaa, jos tämä maailma menisi niin oikeasti sairaaksi, muuttuisi, että kääntyisikin päälaelle, että naisista tulisi niitä vitun karvasia ja niitä. Ja sitten miehet olisivat niin, moi. Jos vähän niin kuin, ei kun hei Futuramahan, niillä, oliko se Futurama? Mun mielestä Futurama oli semmoinen, niin se on jakso, kun ne meni sinne jonnekin Amazonin paikkaan ja ne naiset olivat järkyttävän isoja ja sitten ne oli ainut miehet sieltä ja sitä jotain ja ne jokainen saaren nainen kävi ne kaksi miestä läpi sieltä. Joo, ei niinku,
Ei vaan vittu pysty käsittämään. Just, niin mä puhuin vaan noista niinku, just se, sitä, että ei tänä päivänä, niinku, että Arnoldikin puhuu siitä yhdessä vaiheessa jossain, kun sillä annettiin haastattelu. Sanoit, että ei niinku, että maito esimerkiksi. Sinne tungetaan tänä päivänä, että sä voit tietää, jos sä et ole jostain tällaisesta vittu rekoryhmästä, jostain tiedätkö, karjatila. Suomessa on niinku just tällainen rekoryhmä, mistä sä oot jostain vittu luomua tai kananmunia just tiloilta. Jos sä et tollasista niitä niinku hae. Niin ethän sä niinku mua naurattaa tääkin, että sä käyt kaupasta ostaa jotain luomu. Ethän sä vittu voit tietää oikeesti, sä ostat jonkun luomutuotteen, niin se voikin olla joku vittu ekstra jauheliha vittu. Siellä on vaan laitettu atria luomu. Niin kyllä mä sanon, no siis mikä tulee tohon, niin kyllähän se on niinku selkeätä tutkittua dataa löytyy siitä, että miesten keskivertoinen testosteronitaso on laskussa nyt dramaattisesti, koska ne on ne nämmiä. Mikä siihen vaikuttaa, no sanomattakin ruokavalio, niin kuin sä sanoit, että hei, mitä enemmän rasvaa sulla on, sitä luultavasti enemmän sulla estrogeenia ja sitä vähemmän sulla yleisesti testosteron tuotantoa. Eli lihavuus on noussut, ihmiset on tullut huonompia, laiskempia, hitaampia, helposti tapettavampia ja testosteronitaso tippuu siinä ja kristi tulee myöskin ämmempiä. Ja estrogeenit nousee, joten on naisellisempi. Eli onhan se niin kuin sä oot, mitä sä syöt, no jos sä oot läskipaska, niin mitä luultavimmin sinä olet myöskin hieman enemmän naisellisempi. Ja luultavasti myöskin kommenttikentässä pikkisemmässä naisten tapaan. Mutta mikä tulee tuohon ruokajuttuun, niin mä oon aina sanonutkin tota, että et, no mikä tulee vaikka veganismiin, jos on kiva aate ja näin, mutta eihän ne vegaanitkaan, jos ne ajattelee, että me halutaan tappaa vaikka eläimiä. No kyllä niiden sun soijapapujen ja niiden eteen on aika monta eläintä tapettu. Kaikki ketut, linnut, kaikki tungetaan myrkkyä, ne kaikki lahdataan. Kaikki mikä tulee vähänkään sen sun niiden papujen sun muiden eteen toimitaan. Ne kuljetetaan dieselpavuilla, sun dieselkoneella, millä ne kuljetetaan, niin ne myöskin tuhoaa ympäristöä. Eli se on niinku mitenkään eläimiä enemmän säästävä, ja kaikki ne kanat, joita sä et syö, niin ei ne synny henkiin, ei, ne menee roskiin. Eli nyt se kana on tapettu jopa turhaan, koska sitä ei syöty, koska se kuitenkin tapahtuu. Eli kuitenkaan mitään, se että idea on kaunis näin, sen mä miettisin ehkä enemmänkin näin, että kuinka huonosti niitä eläimiä kohdellaan ja mitä myrkkyä niihin laitetaan, ja myöskin älä puhu veganismista kasvissyistä, jos et sä itse tee sitä sun ruokaa. Meppä itse kasvattaa. Me tiedän jonkin verran kuitenkin, mä et sillä farmia, että hedelmäpuita ja kaikki. Mä tiedän, että se on aika monen, mä näen aika paljon ympärille, miten ihmiset elää ja viljellä maata, kun mä oon sitä farmia. Se on aika vitumoinen duuni saada niin kuin 1000 kaloria ruokaa viljettyä maasta. Että tota, niin kuin se palaset 500 kaloria pelkästään ja siihen. Että tota, se... Miten, jos mun pitäisi eettisesti miettiä, miten syödä, niin syö lihaa, mutta kasvata liha itse. Syö kananmunia, mutta kerää ne kananmunat itse. Syö kanaa silloin, kun sä vedät yhdeltä sun kanalta hengen. Tee itse ruokas. Oo itse omavarainen. Siinä vaiheessa mun mielestä, että jos sä itse pyörität sen koko homma ja näin itsellesi, niin fucking ei. Se on mun mielestä, että se vie kaikki veganismit sun muut, mun mielestä eettisyydessä arvomaailmassa. Sä oot itse sen eläimen herättänyt, mutta siis ollut siinä synnytyksestä asti mukana ja käytännössä näin, ja sit sen aika tulee jossain vaiheessa 2-3 vuoden jälkeen, kun sä oot hoitanut tai syöttänyt, ja sit menee, tai milloin sen aika jättääkään, tiedätkö, että otat siitä sitten sen maidon, ylimääräisen maidon, mikä jää vasalta, teet siitä sitten juustoa ja syöt sitä. Niin kuin, että se on mun mielestä, niin kuin, jos miettisi niin kuin eettisesti ja aidosti ja myöskin aika maskuliinisesti, niin se on aika lailla, mä sanoin, että siinä on vittu mies, joka syö niin kuin, miehen tavoin kyllä aika lailla, että tee itse ruuat, se on kovaa hommaa että se tulee sulle valmiissa soijapapu marinaadissa sulle tavallisessa tiskillä muovikelmutettuna dieselkuljetuksella, tiedätkö, niin kuin, että en mä nyt näe mitenkään sitä niin kuin, wow, ootko sä niin kuin valor, sä oot niin vittu puhdassa siveliä, no ei, fuck that, tiedätkö, sä niin kuin, tee itse ne ruuat, siitä mä nostin sulle hattuun. Toi on kyllä niin kuin, toi on niin makea, että kun äijällä on just se oma tila ja tälleen näin, niin mä itse just, mä olin silloin teinimpänä ja
varhaisa aikuisia, mä olin silleen, että vittu mä voisin ikinä missään maatilalla. Nykyään on se, että mä jopa yritin yhdessä vaiheessa etsiä, mä olisin halunnut ihan maatilalle duunia. Mutta siihenkin vaaditaan joku vittu koulutus Suomessa. Joo, toi muuten, niin kuin ja siis toi vittu sääntö Suomi, kun joku kysyy, että milloin se tarvitsisi jotain rakennuslupia, niin siinä vaiheessa mä vaan reppisin rakennuslupia. Ai, jos sä haluat laittaa omalle pihalle rakentaa jotain, no ei kun, sit vaan laitat, ei täällä kysytä, ei täällä ole mitään virastoja, niin kuin, tai mitään tuommoisia, tosi paljon liikkuu käteen ja sun muuta, että mä oon unohtanut välillä noita ihme sääntö Suomi juttu niin kuin työhaussa ja tuommoisissa, niin kuin mä just oman podcastin puolesta otun vähän tekemään taustatutkimusta yhdestä hommasta, niin mä just ennen tätä meidän keskustelua nauran noille säännölle, että ei se välttämättä olekaan hirveän helppoa sitten Suomessa, toki on kylmä suurimmaksi osaksi vuodesta, että eipä siellä kasvakaan mikään. Että täällä on tänä päivänä, mä oon tosi paljon nyt viime aikoina Suomesta niin kuin avautunut, niin täällä on kyllä oikeasti niin moni asia, siis täällä on paljon asioita, mitkä on hyvin, mutta sitten täällä on niin vitusti sellaisia ylimääräisiä saatanan sääntöjä. Ja sitten mä niin kuin, muutenkin mä oon miettinyt, niin kuin, että kun mä en ole saanut ajokorttia vittu hommattu, mulla on aina mennyt ne rahat johonkin parempaan tarkoitukseen, niin, mä oon monta kertaa just sanonut sitä, että mihin vittu sitä korttiikin tarvii, vittu, ihminen oppii, niin kuin, ei ennen ollut mitään, vittu, jos oikeasti minä nytkin vanhaa aikaa, vittu, mitään ajokortteja ollut, vittu, ja niin, kuin, niin älyttömiä niin kuin koko aika tuntuu, että tulee sääntöjä sääntöjen perään. Mulla on aina ollut se ajattelu, mentaliteetti, fuck the rules, vittu, mua ei niin kuin kiinnosta vittuukaan, niin kuin noin niinku säännöt. Mun mielestä se on niinku, se on niin paskaa, se on sellainen, mikä rajoittaa ihmisyyttä ihan helvetisti. Yritetään tehdä ihmisistä jotain vitun lampaita, että sä et voi nyt, sä et tehdä tätä, jos sulle ei ole tota, ja sä et voi tehdä tätä, jos sulle ei ole tota. Kontrolli, ne on niin, niskasta kyllä. Ottaa kiinni sua, ja ne hallussa pitää sua tavalla tai toisella. Sä oot vanki, kyllä, mut sä et näe kaltereita. Niin, kyllä. On tää kyllä vittu. Joo. Kauan me ollaan kuvattu? No meillä on 40 minuuttia tässä jo taustalla. Käydäänkö sitä olympia ehkä sit huomenna mieluummin enemmän? Niin jos sä Tuomo tänne pääset, jos meillä on ehkä mahdollisesti Tuomolle väylä, niin mitä sä haluat tehdä Brasiliassa? En mä tiedä, mä haluan ainakin vittu yksi, kyllä mä oon miettinyt, tiedät sä äijän kanssa, kun meillä on vittu mieletön klikki, luulet sä, että mä en ole yhtään miettinyt jotain sekoilemista vittu. kyllä se on väkisinkin käynyt mielessä, että mulla on niinku ensimmäinen... Ja putkaan! Ensimmäinen, mitä mä oon miettinyt, mitä mä oon just sanonut, mä oon oikeasti äijää niinku hehkuttanut sun treenityylistä ja kaikesta niin kuin just se, että mä tiedän, että jos me vedettäisiin joku munkin treeni, niin sä pysyisit mun perässä, koska mä oon nähnyt sen, miten sä treenaat niin kuin videoilta kaikkea. Et mä oon sanonutkin monelle, että yksi ja ainut ihminen, joka varmasti pysyisi mun treeneissä messissä, niin on Timo. Jalkareeneissä nyt mä en pärä, kun mä oon oikeastaan mun jalkareet ollut vain lenkkeily- ja nyrkkeilyhommia, mutta yläkroppa mä oon nyt taas vähän bodannut tässä jalanmurtuman myötä 3 viikkoa vähän enemmän ja kovempaa ja syönytkin vähän, niin kyllä jos sä tänä vuoden puolelle varsinkin tuut, niin kyllä mä messissä pysyn. Että saadaan hyviä reenejä, voidaan käydä reenaille eri saleilla, vähän eri bodaussaleilla. Jengi tulee olemaan, että kuka vittu saa, tiedätkö, kun vittu gringot tulee, 2 vittu kaljua saatana möykkyä sinne hiattomista, niin saadaan sillä tavalla. Me saadaan huomio sille, me saadaan kyllä show käyntiin pelkästään, kun me mennään vaan tän näköisinä. Tuomo menee Brasiliaan, niin Tuomo ei tule koskaan enää takaisin. No se on, useasti käy näin kyllä. Joo, sit tässä on, meillä on 2 hyvää kaupunkia, missä mulla on molemmissa frendejä. Tässä on niinku sellainen chillimpi kaupunki, Florianopolis, missä mä asun 2 vuotta. Se on kalastuskaupunki, se on itse saari, mihin me mentäis. Siellä on mageet nähtävyyksiä, erilaisia rantoja, chillia, menoa. Se on ihan kiva paikka käydä siellä ainakin. Siellä on myös meidän ajahuaskapaikan, missä me käydään ajahuaskassa. Sitten on Balneário Camboriú, joka on sitten taas niin kuin
vähän niin kuin Brasilian Dubai. Et korkeat rakennuksia, tiivistä, pääset kävellen tai Uberilla mihin vaan liikennettä. Siellä on tosi paljon semmoista niin kuin glamouria, rikkaampaa. Joka toinen on kehonrakentaja, se on kehonrakentaja kaupunkissa. Joka kadulla on lisäravennekauppa. Ihan sama, mihin kortteliin sä meet. Sä näet lisäravennekaupunkissa, sä vaan pyöräytät ympäri. Siellä on kehonrakennuskisoja. Mä oon itsekin kisannut varmaan parikin kertaa siellä, varmaan ehkä kolmekin kertaa. Just tänä viikonloppuna oli taas IFBB:n kisat siellä ja 3 viikkoa sitten oli toiset ja näin. Siellä voidaan käydä, siellä on overall-sali, mä oon VIP-jäsen siellä, mä saan viedä ketä mä haluan sinne. Siellä on Mr. Olympia-tason kilpailijoita, brasseja, että se on niinku yksi kuuluisempi. Se on niinku kehonrakennuksen mekka, vähän niinku joku, mikä on Suomessa kehonrakennuksen mekka, Luodedi, Meyers, vähän niinku tämän, missä ei niitä kisaa? Joo, ja täällä jääkäs, niin kuin mitä mä oon ymmärtänyt, niin mä en oo käynyt kertaakaan, mua on sinne pyydellyt monet kerrat moni, niin en mä tiedä miksi mä en oo vaan sinne sit mennyt, niin on tää Järvenpään Juksa, ne on kuulemma niinku täällä. Rio de Janeirokin me päästään kyllä, jos me pääsee siis tosi halvallakin, että sä pääset lentämällä 100-200 eurolla tai sitten bussilla, yöbusseilla pääsee siis, okei siinä on vähän enemmän matkaa, mutta siis ne on semmosia busseja, että saa niinku sängyn ja sä voit makaa siinä, se on omat ilmastointilaitteet. Mä oon 3 kertaa varmaan, 4 kertaa ehkä mennyt semmosella bussilla. Niin joka kerta, kun se pysähtyy, jos sä tulet Final Destination, sä oot sille, ei vittu, mulla on just hyvä asento, mä haluan nousta vielä. Ne on aika mukavia busseja, tiedätkö, että sekin ihan letkeetä maksaa 20-30 euroa tiedätkö, suuntaansa. Et kyllä me jossain Riossakin voidaan käydä, mutta sitten taas, you know, Rio on aina Rio. Tota, en mä itteni puolesta pelkää, mutta aina tietysti kaverin puolesta, että jos sä et, mä pärjään siellä hyvin, ei mulla mitään hätää, mä puhun kieltä ja näin ja tälleen, mutta sä et puhu kieltä, ja se on sääntöjä, Brasiliassa on sääntöjä esimerkiksi niin kuin perusturvallisuuden puolesta, mitä ei ole välttämättä missään muissa maissa. Niin kuin, että esimerkiksi sä illalla auringon laskiessa, niin sä et voi jäädä rannalle yksin, vaan pitää olla porukka. Sä et voi olla yksin siellä, se, it's not okay. Mutta tää ranta, tässä me oltiin äsken 10 minuuttia sitten kaikki täällä, joo, mutta nyt sä et yksin tähän. Sä oot rannalla, sä et voi jäädä tähän yksin. Esimerkiksi me ymmärrettiin tämäkin sääntö siellä, että me istuttiin rannalla ja katsottiin auringonlaskua meillun kanssa. Aurinko laski, jengi lähti ja me oltiin siinä hetken aikaa, jätin polttaa tai jotain siellä. Sitten sieltä tuli koputta meidän olkapäällä, niin kuin takaa tulevat, että hei, että me lähdetään nyt. Että te jäätte nyt yksin, ettei mitään tietää. Sitten me vaan, että me ei puhuta portugalia. Sitten selitettiin englanniksi. Sitten vaan selitettiin. Täällä tapahtuu ihan vitusti ryöstöjä. Tiedätkö, tää on, niin kuin, jengi tulee ryöstelemään joka ilta tänne vaan niin katsoo, että nyt tässä ketään. Sä on, niin kuin, tulee tilaisuus, kun sä jää niin yksin, ei ole ketään missään muualla. Et siellä on semmoisia sääntöjä, mutta sitten taas faveloissa on omat säännöt, että homma niissäkin aika paljon pyörinyt. Ja se on ihan mielenkiintoista nähdä, kun jengillä on jotain automaattihaulikoita ja tiedätkö, käsikranaatteja tuossa liiveillä ja ne, niillä on kuin pöytä, tiedätkö, muovipöytä ja siellä on niin kuin, kokkelit ja kaikki myynnissä vähän ihan avoimesti, tiedätkö, niin kuin ihan tämmöistä kadulla olevaa huumekauppaa automaattihaulikoiden kanssa. Niin kuin, mutta ei siinäkään mitään hätää, ei ne sua ryöstä siellä selkään, ei saa ryöstää. Siellä on semmoiset säännöt, että sä ryöstät, niin sut tungetaan tuonne renkaiden sisään ja sytytään nuo renkat tulee, niin sä kuolet siinä sitten hitaasti. Siellä on oman kaltaisia sitten sääntöjä kanssa, että sä kuvaat väärässä paikassa kameralla, sulla on puhelin esillä, tässä ei saa olla puhelinta. Tällä kadulla ei saa olla puhelin, että eipä lukenut, ne ei lue, mutta ihmiset tietää, että tässä on tämmöinen sääntö. Sä rikot tätä sääntöä, mä yritän tappaa sut. Niin sitten siellä on myös tommosia juttuja, että niin meidän vaan sitä, että kun mennään, jos mennään nyt Rioon, niin en mä itteni puolesta pelkää tälleen, mutta jos vaikka erkaannutaan ja sitten sulle sattuu jotain, niin se on sitten, että no, tiedätkö, että siinä... Se on se Rio on Rio. Kyllä siellä pystyy olla ja elää. Tuo on otettu panttivangiksi sinne, että se on ottanut hirveät raivarit, se on tappanut kaikki sinne huoneeseen, se tulee verissä päin sieltä. Timo kysyy, onko sinulla kaikki ok, että mitä sinulla on käynyt? Niin, sinä herätät huomioon siinä, mutta tota, joo, kyllä mä tota, jos sinä tänne tuun, niin tota, no, sä et tule piiloutumaan niin kuin massaan, tiedätkö, että sä täällä tälleen,
ole rennosti, ei, kaikki tulee katsomaan, että mikä vittu sua vaivaa. Ei ne välttämättä tule häiritse, ei ne tule puhumaan, ne saattaa heittää, se ei, vittu sä oot iso, niin kuin. Mutta ei ne tule sua häiritse tai mitään, mutta sä tulet saamaan tosi paljon huomata, meistä tullaan saamaan. Niin tota, kaikkea tulee tapahtua väkisinkin, kun meidän näköiset ihmiset menee sitten johonkin pyörimään, seikkailemaan. Mullahan oli se mun, mä pidin sen yhden live-show, mä tein 77 päivän live-striimiä putkeen, niin siinä tota, mä tein kaikkea, kävin kaikkialla ja siinä just sattui tosi paljon, tiedätkö, mun ulkonäkö, mitä milloinkin mä pukeudun transuksi sun muuta ja menin liftaamaan Brasilissa, se päästi, että se ja mä olin tunkin jotain sukkiin, tiedätkö, vielä munat, mut pullotti ihan vitusti, tiedätkö, kunnon se möykky, tiedätkö, sieltä tulee mekonalta pullottaa vaan. Sen näköisen meni vaan liftaamaan johonkin ja tehtiin kaiken näköistä. Niin tota. Ei jumalauta. Mutta olisi kyllä hauskaa. Ei ole yksikään kaveri tai perheenjäsen tullut moikkaa mua. Mä oon nyt yli 4 vuotta ollut jo Suomesta poissa. Et, tota, kohta ollaan oltu 4 vuotta Brasiliassa. Et, olisi kyllä mageeta, jos pääset käymään. Kyllä. Kyllä. Olisi kyllä ihan helvetin mageet. Mutta ei toi, varmaan, mulla olisi varmaan, jos tuollaisessa paikassa asuisi, niin vittu, mulla olisi varmaan joku tykki vittu koko aika mukana, ihan varmaan. Mutta sun täytyy ymmärtää, että riippuu missä sä asut, ja jos sä otat tykin, niin se tuo ongelmia omaa kaltaisia juttuja. Täällä, jos sä kävelet, missä mä asun, niin ihmiset katsoo sua vaaraksi. Ne ajattelee, että okei, wow. Niin kuin, ei, sä oot täällä se vaara. Ei kukaan tuu sua ryöstää aseella tässä. Niin kun, ei ne kattoo, mitä vittua. Ne valitsevat toisen uhrin mieluummin. Sä oot ihan, niillä ei ole mitään tatsiin, ei tiedä yhtään kuka sä oot ja mihin sä yhtäkkiä seuraavaksi katoot. Tiedät, sä en ole nähnyt sua ennen, eikä ne välttämättä tuu sua enää näkeekään tämän hetken jälkeen. Ne on mitään tietoa susta, sä oot möykky. Ei kukaan tuu sulle häiritse tässä niin kun täällä päin, missä mä asun. Mutta sitten taas Riossa saat väärässä paikka väärän aikaan, niin ne tulee ja ne ampuu sut, jos ne ei vaan jaksa odottaa. Jos ne ei vaan jaksa, ne ampuu sut, jos ne ei jaksa jäädä venaa. Jos sä et inisee jotain, niin, niin se on ihan se, että kun jengi kysyy, että onko Brasiliassa turvallista, niin sanoo, no riippuu kuka sä oot, missä sä oot ja mitä sä oot tehnyt. Mä voin sanoa, että mun piha voi olla erittäin turvallinen paikka, jos sä tuut sinne, kun mä oon kutsunut sut sinne. Mutta jos sä tuut mun pihalle, sä meet sinne nyt aiheuttaa ongelmia, niin se mun piha ei ole turvallinen paikka sulle silloin, tiedätkö? Se ei oo. Niin kun, se ihan riippuu, että ei, jos sä otat aseen hallussa, pidät sitä, niin sä voit hankkia se aika laillisesti täällä helposti, mutta tota, se tuo omat mahdolliset. Joku voi olla kiinnostunut siitä aseesta, sillä voi olla joku motiivi, miksi se tulee hakea sitä. Se ehkä tarvii aseen itse. Se ei tarvitse välttämättä rahaa, mutta se voi tarvita aseen. Silloin on ase, niin siellä se kämpäs. Nyt se ei ole sen kämpäs. Eli tuota, niin. Siinä on aina tämmöisiä juttuja, koska pitää miettiä asiat aina loppuun myöskin. Kyllä, kyllä. Onko sulla itse, tunnet sä olos Suomessa ikinä turvattomaksi? Ei mulla oikeastaan sellaista ollut. Ja sitten kun mulla on se, että mulla oli tuossa yhdessäkin illanvietossa, niin oli ravintolassa ja sitten siinä tuli toi, yksi äijä tuli siihen, kaikki kuuli sen, se äijä oli silleen, että vittu, mun puukotan lopussa, mun vittu puukotan noin kaikki. Mä vaan seurasin siinä sivussa sitä tilannetta, mä lauloin just siinä biisiin. Ja sä olit asiakkaana siis nyt. Itse. Joo, ja sit se innostui, se asiakas innostui siitä mun biisistä. Mä katsoin, tiedätkö, sitä, mä en katsonut sitä vihaisesti, vaan mä katsoin vilpittömästi, tiedätkö, sellaisella niin kuin, vähän niin kuin kun silmillä voisi hymyillä, mä katsoin sitä silleen. Ja sit se katsoi mut, sit se tuli ihan siihen mun fiilikseen, tiedätkö, messi siihen, kun mä laulan, alkoi laulaa mun kanssa siinä niin kuin vieressä mun mukana, ja se rauhoittui. Ja se unohti kokonaan sen, niin kuin sen. Ja sit se meni sinne jonnekin pöytään ja istui, ja loppuillasta, niin se oli ihan käyttäytyä kaikkea. Et niinku, et mulla on semmoinen tietyn asteinen niinku vaikutus. Muistan, kun ovellakin on ollut eräs asiakas, nimeä mainitsematon henkilö. Oli, tuli
ties mut jotenkin ja kaivo vaan tykin taskusta ja sitten sanoi, että mulla on tällainen, jos tulee ongelmia. Mä sanoin, että laita se tykki tasku, ei täällä tule ongelmia, kun mä oon tässä ovella. Sitten sanoin, että mulla on hyvä. Sitten se heitti klikit mulle ja meni ilta hyvin. Ja sitten seuraavan kerran, kun tuli asiakkaaksi, niin arvosti mua vielä enemmän ja tälleen näin. Et mulla on vaan sellainen, niin kuin, mä oon mun faijan aikana opettanut mun aika paljon siihen, niin, koska sillä sitä väkivaltataustaa jonkun verran niin kuin nuoruudessa oli. Ja sitten se näki sitä, että sitä on mullakin, että faijalta perittyi geenejä. Niin se aina mulle sanoi, jos sä pystyt, hoida asiat mieluummin puhumalla kuin nyrkkää käyttämällä. Ja se on sellainen, mistä mä oon mun faijalle kiitollinen. Se on iskostunut mun pääkoppaan niin voimakkaasti, että mä oon harjoittanut sitä puheenlahjaa. Et ovellakin on monet kerrat ollut sellaisia tilanteita, että siellä on vittu oltu ottamassa puukkoa. On otettukin vittu puukkoa, on otettu matseteen esille ja kaikkea. Mä oon vaan, että sä ottanut kaveriin hartioista ja silleen, että sä et tarvitse tuota tänään. Anna se mulle. Ja. Mä oon ollut vartijana, järkkärinä, niin kyllä mä muistan kanssa, oli yksi semmoinen entinen linnakundi, se on semmoisessa paikassa, mihin sijoitettiin niin kuin ihmiset, jotka ei vaan oikein sopinut yhteiskuntaan, tiedät sä enää. Ja se on niin kuin hoitokoti, mä niin kuin, ei hoitokoti, mutta jokaisella oli niin kuin oma kämppä, hoitoasunto, semmoinen alue. Sitten siellä oli sellainen tyyppi, joka sinne alueelle ei saanut mennä kännissä. Ja jos niillä oli epäilys siellä alueen hallussa pitäjällä, oli epäilys, että sä oot humala, sillä oli oikeus puhalluttaa sut. Jos sä puhalsit promilleja tai jonkun limitin yli, niin sait mennä nukkumaan, niillä oli oma putka, niin kuin se paatti ja lattia, että sait mennä tonne nukkumaan, mutta sä et mene alueelle. Tai sit sä tulet jossain vaiheessa takaisin. No, anyway. Sitten oli tämän tyyppi, se oli humalassa mennyt sinne kämpille. Sitten me kutsuttiin vartijat, että käydään hakemaan toi pois. Siinä oli minä yksi toinen vartija silloin. Ja se oli kännissä ja sitten sanottiin, että no, nyt pitäisi sanoa, että se nimi oli Teppo, en mä sitten muista, mikä sen nimi oli. Se oli joku ihan perustollinen Teppo Matti Pekka, joku tällainen. Se oli nyt Teppo Pekka, niin tuppas Teppo nyt, että nyt pitäisi mennä sitten, mennäänkö tuonne putkaan vähän nukkumaan. Niin kuin, että se, mä en sanonut, sillä oli oma nimi, mä en halunnut sanoa sen paikan nimeä, mutta sanotaan sitä putkaksi. Ja että mennäänkö tuonne putkaan nyt nukkumaan. Ja en mä nyt lähde, tää on mun kämppä, en mä oo juonut mitään. No kyllä sä nyt oot juonut. Sitten se otti tiedätkö, niin veitsen sit pöydältä. En mä vittu lähde mihinkään, alkoi sen veitsen, että se osoittaa sille. Mä en vittu lähde mihinkään täältä. Mä olin 18 tai 19 silloin. Mä mietin, niin kuin, että mä saan 11 euroa tunnilta tästä. Mä sanoin, että vittu. Mä tein tätä sen takia, että mä saan vittu ostettua kanaa, riisiä ja protskuu. Niin mä mietin silloin, että ei vittu mihin vittu duuniin mä oon taas itteni laittanut. Näitä ei ollut hirveän useasti, mutta niitä oli sellaisia tilanteita. Mietin, että mikä vitu järki tässä on, tiedätkö? Sitten se meni hyvin, keskusteltiin asiat ja se jätti veitsen pois, saatiin se sitten sieltä kämpästä pihalle vietiin. Mutta näitä on useampia tilanteita, kun ne on ottanut veitsen käteen, tiedätkö? Ne ei vielä hyökännyt päälle, ne ei ole tullut lähelle, mutta sillä tavalla, että okei. Kaasu auki, peukalo kaasulle valmiina, tiedät sä, ja alkaa vähän niin kuin peittää sitä kaasukättä, alkaa vähän kääntyä, tiedät sä, että okei, jos toi tulee kaasu ja telari käteen, tiedät sä, sitten lähtee mylly. Noit oli useasti, ja mä joka kerta mietin, että mikä vitun järki, mutta ei mua kiinnosta tämän vitun nistin kanssa lähteä painiin, mulla on ihan vitu sama, että onko toi suklaapatukka tuotu kaupasta oikeasti pöllytty vai ei, tiedät sä, mikä vitun pointti tässä on, ja tässä voi käydä vitun huonosti. Että mulla ei ole mitään motiivia siihen duuniin. Se on eri asia, jos siitä on maksettu. Mutta mä en sano, että laskujen edes maksettua sillä saatana paskaduunilla. Silloin mä mietin, että tässä ei vittu mitään järkeä. Siinä on vielä älyttömiä työvuorot. Ja sitä 9-12 tunnin yövuoroja ja iltavuoroja alkaisi 5:00 loppuun 2:00 yöllä. Ihan semmoisia, kun sitten seuraavaksi taas vuoronvaihto ja mitä järkeä. Kaikki aika meni sen vuoronvaihtoon, niin kuin siviiliaika ja yritti jaksottaa jotain treeniä sinne sekä. Mä mietin, että tässä ei vittu mitään järkeä tässä duunista, että niin on toi on kyllä vittu, niin kuin, ja sitten yleensä kun on tollainen tilanne, mitä on oppinut myös, ja niin kuin, se, että joku sanoo, että mä lyön sua täällä puukolla, et sä siitä vittu ilmoita.
Et sä siitä niinku erikseen. Nimenomaan, tai jos joku sanoo, että mä tapan sut, niin saa silloin sä voit nauraa, no se miten sä et ainakaan tee on tappaa sut, koska jos sä haluat tappaa, niin et sä varota sitä siitä etukäteen. Silloin jos se tulee tappamaan sut, ei se halua antaa sulle mahdollisuutta respondaa, se tekee sen yllätyksen, se tappaa sut, sä kuolet silloin. Niin. Jos joku sanoo, että mä tapan sut, tai lähettäisi joku tappouhkausjutun, niin sä voit olla aika rauhassa, niinhän sä teet, et sä tee muuta kuin huutele, kyllä toi on vaan pelkkää huutelua, niin se ei tuu sua tappamaan silloin. Ja varsinkin, jos ihmisellä on vielä maski päässä. Jep. Jos se ottaa maskin pois ja se sillä on ase, niin silloin sä tiedät, että sä et tuu selviä tästä hengessä, koska se saa tänne sen kasvot. Mutta on sellaisia perusperiaatteita, että jos sä oot niinku älyllinen olento, joka on tekemässä jotain vitun tyhmää, niin tossa sä niinku saat aika hyvin sen tellin, että mitkä sen motiivit ja seuraavat, mikä sen suunnitelma on sillä hetkellä. Niinpä. Ja tuli tuosta vartioinnistakin, mä en tiedä, onko kertonut tähän sulle. No jossain varmaan itse kertonut joskus, mutta muistan, kun luin aikanaan se uutisjutun, kun oli varastettu, olisiko ollut Ranskaksi se oli, monien miljoonien tämmöinen joku timantti, harvinainen sellainen timantti. Niin se ryöstö oli tehty vähän tällaiselle, niin kun on se Stathamingissa toista tapahtumia perustuva se Bank Choppi leffa. Ne oli tehty samalla tyylillä. Ne oli porannut niinku, mä en tiedä, oliko se mennyt maan alta jotenkin niinku, ja sitten ne oli porannut semmoisen niinku kanavan, että ne pääsi sinne, missä sitä timanttia säilytettiin, niin pääsi ryöstää sen timantin sieltä. Ja tota, niitä ei vissiin tänä päivänäkään vielä niitä kyseisiä henkilöitä saatu kiinni, niin se oli hyvä, kun se alue oli vartioitu normaalisti ja tälleen näin. Ja se, joka siellä oli vartijana, sillä oli tietty alue, mitä se vartioi. Ja tälleen näin. Ja sitten kun se tapahtui se varkaus ja tälleen näin, niin sitten vartijalta kysyttiin, että miksi sä et käynyt tuolla alueella. Että sen olisi pitänyt ilmeisesti sen illan aikana käydä siellä jollain ekstra-alueella. Sitten se oli vaan silleen, että no, ei mua kiinnostanut, kun ei mulla makseta tarpeeksi vittu. Siitä tulee väkisinkin mieleen, että onko se vartija itse ollut vähän siinä, että onko se ollut itse loppujen lopuksi jutussa mukana vittu. Tai sitten se on gonahtanut, jos ei käydä tuossa huoneessa katsomassa, ettei siellä ole seiniä porattu neljättä kertaa yössä. Mä kävin tuossa äsken tunnin päästä. Vittu, mä jäin tähän vessaan pelaamaan vähän puhelimella. Voi olla myös tai sitten se on katsonut jostain kamerasta silleen, että on siellä, ne varastaa vittu. Kyllä. Mä mietin just, että voisi alkaa pikkuhiljaa lopettelemaan. Niin. Joo, laitetaan. Tuossa tuli muuten loppuun sanoa sen, puhuttiin noista ryöstöistä sun muusta. Niin, mulla on tulossa entinen poliisi, rikosylikomissaario etsivä, joka kävi tosi paljon läpi nimenomaan Suomen ryöstöjä, pankkiryöstöjä, automaattiryöstöjä. Oh. Mä kävin sen kirjan läpi, se on tehnyt kirjankin tästä, mutta tästä tulossa podcasti. Saattaa olla pari kolmekin jaksoa vielä välissä, mutta siellä on laitettu jo kalenteri, ensi viikon torstain nauhoitus. Niin tosi mielenkiintoinen podi on tulossa. Mä oon käynyt se kirjan läpi nyt tässä justiinsa ja kuunnellut tosi paljon pankkiryöstöjä. Sä et vittu vois kuvitella, että on ollut niin kunnon ryöstömeininki Suomessa ja ihan vitun paljon, järkyttäviä summia. Mä oon joskus tutkinut Suomen niitä ja Suomessahan oli se yksi ammattiryöstäjä, joka onnistui ryöstämään ihan vitusti muistaakseni niitä pankkeja. Joo, niillä on semmoisia iso liigoja oikein. Tämä pyörii niiden liigojen perässä ja sai niitä kiinni. Ja, kaiken näköistä. Täällä äijällä on ollut hurja elämä ja nyt eläkkeellä. Ja ei ikinä ehkä kuvan perusteella voisi kuvitella, mitä kaikkea se on niin nähnyt ja kokenut. Niin tämä, jos tämmöistä tuntuu kiinnostaa, niin tästä on tulossa tosi hyvä jakso sitten. Pakko kyllä siitä. Joo. Koska mua on aina kiinnostanut noin pankkiryöstöjutut. Mä oon tosi paljon niihin liittyviä toisen tapahtumiin perustuvia leffoja ja kaikkea kattonut. Ja on lukenutkin mun mielestä pari jotain Suomen tapausta. Mun mielestä Suomessa oli, jos mä nyt ihan väärin muistan, mä muistan oliko se 60-luvulla vai milloin oli. Niin oli se joku yksi tyyppi, mikä ryösti useimpia niitä pankkeja joskus. Okei. Tää on vähän, tää aloitti 70-luvulta se aloittaa uraansa. Tää ei ole ihan välttämättä niiltä ajolta, mutta ja sitten tää kaveri oli myöskin, kävin ihmiskauppaa ja kaikki prostitoituihin kohdistuvia rikoksia läpi. Siitäkin on kirja, sellainen kuin
rahan kahlima. Rahan, vittu mä käyn sitä läpi just tällä hetkellä. Mutta joo, Kenneth on kirjallinen nimi, sukunimeä mä en nyt muista, mutta siitä on tulossa body, kannattaa käydä katsoa se sitten, odottaa, se on tulossa. Mutta hei, toivottavasti saadaan Tuoma Brasiliaan, siitä tulee sitten vlogia paljon. Kyllä. Paljon kontenttia molempien kanaville. Siisti setti. Hei, kiitokset kaikille kuuntelijoille ja seuraavassa jaksossa käydään Kotipohjan Pekan kanssa vähän läpi Pekan kisajuttuja ja sitten vähän olympiaa, joka oli tässä nyt viikonloppuna. Eipä mitään. Ensi jaksoa.